Morjesta, ollaan lähes vuodenvaihteessa tonne reissaamaan vähän Aasiaa. Ei siis hänen kanssaan, vaan naisystävän kanssa lähdetään reissaamaan. Tänään pidetään läksiä ja sitten se reissuun lähdön kunniaksi mennään pelaamaan paintballia. Tervetuloa messiin. Let's go! Let's go! Jokke, mihin me mennään? Vähän paintballia pelaa. Miten siellä käy? Me voitetaan totta kai. Ketkä voittaa? Sami, Jokke ja Jere ja Otto. No niin, mikä meininki? Let's go! I got my eyes on you. Me lähdetään tänne. Let's go! Onks punaisia jäljellä? Ei vissiin. Miten meni ensimmäinen erä? Ei kovin hyvin. Nyt sun tavoitteena on ensi erässä ampuu mut lujasti, eikö? Niin. Let's go! Kuulkaa jännittävän. Sieltä lähti. Oi! Suma! Lisää kuuluu. Kukko! Osu! Jasse! Sami! Tuliko puukosta? En osannut ihan odottaa tota. Ensimmäinen kuva Samin naama. Joo, noniin. Noniin. All good, everything. Ollaanko me valmiit? Lähdetään me tonne oikealle tasoon. Siinä oli meininki. Ui. Tässä on Otto tuossa autolla. Molemmat! Rankkaa puuhaa. Joka paikka mustelmilla. Täällä joku vielä kun ei peli pois. Ai. Ei haittaa. Puhut. Nyt meni aika hyvin. Joo. Noniin, viimeinen erä. Mä ja Rossu vastaan loput. En tiedä mitä tässä käy. Mutta mä oon koko ajan kehittynyt tässä. Todellakin. Meillä on 3 per nenä. Niin mutta eikö teillä ole enemmän? Meillä on 3 elämää per nenä ja teillä on 1 vaan kaikille. Okei. Niin, ei kestä ikuisuutta. Jep.
mennään ounaamaan toi vastustaja joku. Jaha. Kuulaa piippuu jo menossa. Yläfemmak. Värilliset vastaan Liivittömät. ei. Noniin, nähdään toisella puolella. Lykkä teille. Noniin. Noniin, sit lähtee. Mennään täältä. Osu! Peliä! Monta elämää tullut? Oi! Tää on meidän viimeinen, antaa palaa. Oi! Hyvä. Toi on kuumottava. Rossu pärjäilee! Joo, käytiin pelailemaan vähän paintballia ja syömässä. Ja reidet on ihan täynnä punaisia läiskiä ja joka paikka on ihan täynnä mustelmia, mutta hauskaa oli, vai mitä? Se oli kyllä tosi kivaa. Ja tosi kivat pääsi niin moni mukaan paikalle. Todellakin. Ja pari erää pelattiin silleen, että mä ja Nellis oltiin kaikkia muita vastaan. Se oli kyllä aikamoista. Se oli kuumottavaa. Kaikki vaan saartoi meidät sinne nurkkaan ja meillä ei ollut mitään saumaa sitten enää. Se oli aika monta osumaa. Jep. Sitten Järvelään kylpymään. Oli hauskaa pelailemassa ja syömässä. Mut joo, me lähdetään vuodenvaihteessa reissaamaan ja nää oli semmoset läksiäiskekkerit sen kunniaksi, niin miten se meni? Mitä? Mikä on aina se, mitä mä sanon viimeksi? Let's go! Let's go, just näin.